Kyllä. Elää noin. Se märkä tuli. Minun kamalat varpaat on. Sukat, sulla oli kahvi. Sulla oli ihan sukatkin siinä. Miltä voit näin? Mitä? No, ne tulee polveen asti. Ne on siellä ylähyllyllä. Tää on miten valtoa täällä. No minäkin kuulitan. Näyttää niillä kootin haveilla. Mä rupin kyllä. Tuon nyt tarkemmin. Kyllä. Mä vähän sillä kanssa. Mitä ostat tähän tämmönen kuorttina? No joo. Missä ne toiset? Onko sä etsiä sinne? Musta nyt vaan tehtää oikein oikein. Voi olla, että mulla jää viime luo. Jäi viinijuomat. Musta mä oon huonosta oikein kohtaa tuota. Vittu. No niin, kato. Lähtee vähän tukea. Kyllä se lähtee, kato. Aa, siinä oli tämmönen hieno. Mä pitää kato veästä. Mitäs on kuusi? Mä haluan tos musiikkia ehkä. Topi näytti feilit. Ne pitää kassaa se ääneeltä. Taisi kyllä? Jonkun verran. No voi saaken. Mitä mieltä olis Mauri Pekkarissa? Mauri Pekkarissa. On niin kuuma. Niin. Tekis mieli vetää varpaat ennen tietysti. Sulla on kuuma vai Mauri Pekkarinen kuuma? Mauri Pekkarinen on kuuma. Niin kuuma, tekis mieli vetää. Vähän niinku tuvaa kyllä. Se rakastan sitä viestiä. Mä en tiedä mitä mie tekisin, jos mie tekisin.
mä tittiin. Niin, se repiisin siinä. Mitä? Joku tuli takaa. Project L has been created to promote latex as a regular clothing material. It's nothing to be afraid of. It's just a fabric.